kuppilaan keskeisessä Suomessa. Hän saapui soittamaan pari kertaa vuodessa. Ja kaikki naiset oli täpinöissään. He huuliansa punasi ja laittoi maskaraa mennen kuuntelemaan Leningeissään. Kuinka pellava pääpoika soitti sähkökitaraa. Saapui hän, ei kukaan tiennyt ollenkaan, mutta soittaessansa kaikki oli onnessaan. Silloin kaikki naiset urnioissaan, taputtaen käsiänsä huusi jatkamaan haltioissaan, niin kuin hypnoosissaan. Kun se pellava pääpoika soitti sähkökitaraa. Soittanutkaan baarissa, niin se baarikin oli kohta vararikossa. Mutta naisen täynnä kaipausta useasti kiersi suljettua kuppilaa, kunnes viimein nähtiin telkkarista, kuinka pellava pääpoika soitti sähkökitaraa.